Hei! Onko sinulla todettu oppimisvaikeuksia tai muita painetun kirjan lukemista haittaavia ongelmia? Tai saitko lisäaikaa ylioppilaskirjoituksissa? Kokeile Celian äänikirjapalvelua. Kerro korkeakoulukirjastossasi, että haluat liittyä Celian äänikirjapalveluun, niin kirjastosi rekisteröi sinut ja saat sähköpostisi tunnukset lainaamista ja kuuntelua varten. Celian äänikirjapalvelu on täysin maksuton. Lainattuja kirjoja voit kuunnella tietokoneella, älypuhelimella tai tabletilla. Kurkkaa vaikka heti osoitteesta www.celianet.fi, onko kurssikirjojasi saatavilla. Ja ei hätää, vaikka kirjoja ei löydykään. Korkeakoulukirjaston henkilökunta auttaa sinua tekemään kirjatilauksen. Samoilla tunnuksilla voit lainata Celianetistä opiskelukirjojen lisäksi myös kymmeniä tuhansia muita äänikirjoja.